Tikli Jumbo 178L +1 +1 setti on ammattikäyttäjän valinta. Maksimitasokorkeus on 2,8 metriä, jolloin työskentelykorkeudeksi saadaan 4,8 metriä. Tasokorkeutta on helppo muuttaa sekä myös korottaa. Telinesetti on helppo kasata, koska telinen runko avautuu ja lukittuu helposti. Renkaat asemoidaan viistoittain ja ne lukitaan painamalla jalalla kevyesti lukituspainikkeesta. Yhdistysholkit laitetaan telinen rungon pystypäätyihin. Kaidepääty, jossa on 2 vaakapianaa, yhdistetään metrin korotuspäätyyn ja ne liitetään toisiinsa ohuemmilla sokilla. Kaidepäätyjen kasaaminen kannattaa tehdä alhaalla. Valmiiksi kasattu kaidepääty nostetaan yhdistysholkkien päälle ja lukitaan vahvemmilla sokilla sisältä ulospäin pystyrunkoa mukaillen. Pitkät tukijalat kiinnitetään siipimuttereilla asemoiden ne maksimitukipinta-alan saavuttamiseksi. Mikäli teline tulee seinää vasten, asetetaan taajimmat jalat seinän suuntaisesti. Vinotuen yläosa kiinnitetään tason alle 3. ylempään päätypianaan ja alaosa 3. alimpaan pianaan. Askelmatikkaat lukitaan päätypianan 2. ylempään vaakapianaan sekä käännetään tikkaan vinotuet paikoilleen. Luukullinen taso nostetaan paikoilleen ja tuulisalvat lukitaan. Näin taso pysyy tukevasti paikoillaan työskentelyn aikana. Kantavuus on 200 kiloa per neliö, telineluokka 3 mukaisesti. Järeä 50 millin alumiiniputkiprofiili 2 millin ainevahvuudella on sekä kevyt että kestävä pitkäaikaisessa ammattikäytössä. Kaidepäätyjen pystytolppiin asennetaan molemmin puolin vaakapianat 0,5 metrin jaolla, lukituskoura sisältä ulospäin. Aina ennen käyttöä tulee tutustua asennus- ja käyttöohjeeseen ja samalla tarkastaa telineen kunto, oikea kasaus, käyttöolosuhteet sekä työmaakohtaiset vaatimukset. Potkulevyt kiinnitetään muovikulmien avulla estämään työkalujen tippumisen. Telinesarjaan on saatavissa myös lisää korotuselementtejä aina 8,5 metrin tasokorkeuteen asti. VNA 205/2009 mukaisesti ammattikäytössä tulee huomioida myös riittävä työtasojen, askelmatikkaiden sekä välikaiteistuksien määrä. Tämä teline 178L +1 sarja sisältää luukullisen työtason sekä 1 metrin korotus- ja kaidesetit, kiinnityssokat, potkulevyt, 2 metrin tukijalat, vinotuen sekä askelmatikkaat turvalliseen nousuun. VNA 205/2009 asetuksen mukaisesti. Ulkokäyttöön sekä portaikkoon on saatavana lisävarusteena isot säätöpyörät 30 sentin säätövaralla sekä 0,5 metrin kierresäätöjalat. Vaihto on helppoa. Vakiopyörä irrotetaan avaimella ja tilalle vaihdetaan säätömahdollisuus.
Portaikossa korotusosaa voi hyödyntää myös toispuoleisesti huomioiden telineen riittävä tuenta. Lisätietoa www.tikli.com turvallisesti telineillä.